Tervetuloa uuden Lilia Gaming-videon pariin. Tällä kertaa en nyt pelata Hospital 666. Mä satuin löytämään Steamista tämmösen The Cabin Factoryn. Vähän samankaltainen peli. Mut tässä tutkitaan mökkää. Ja me ollaan vanha mummo. Welcome to the Cabin Factory Corporation. At the Cabin Factory, we pride ourselves in creating the best hyper-realistic horror cabins for the movie and theme park industries. Starting today, you will be one of our cabin inspectors. Congratulations! Due to a recent legal dispute that falsely claims some of our cabins are haunted, it's now mandatory to inspect every cabin to ensure the safety of all users. It's important to highlight this claim is untrue and that we have had 0 cases of serious anomalies proven to be the corporation's fault. We're positive you will carry out these inspections thoroughly and professionally. From the whole Cabin Factory Corporation family, have a wonderful first day as a cabin inspector. By entering this elevator, you have accepted all the terms of your contract, which may be updated without notice. Yep. Okei. V-synkki on päällä. Gameplay. Joo. Jump scares. Okei. Ai, joo. All right. Eiköhän aloiteta. Inspect the whole cabin. If haunted, turn back immediately and press danger. If safe, press clear. Any movement means the cabin is haunted. Selvä. If nothing moves, it's not haunted. Siis tutkinko me nyt täällä vaan pelkkää jotain liikettä? Hallo? Onkohan tää eka mökki niinku sille, että tää on semmonen NS-perus? Tässä pääsee nyt niinku näkemään, että mikä on mikä. Toi niin heräilö on tosta. Hyi. Okei. Pääseekö sitä? Ei. Äijä vaan vetää. En tiedä mitä nää vedet. Mikä toi on? Okei. Kermit. Selvä. Mä oletan, että tää torppa on niinku tän näköinen. Varmaan. Nonni. Se oli ihan ok. Next. Näyttää kauhean kiukkuselta. Mikä vittu tuo rapina? Jatka sä sen patongin syömistä. Mitäs sulla menee? Ei. Joo ei. Liikettä. Immediately. Liikettä. Danger. Juu, ei tämmösiä. Vittu, jos tässä oikeesti joku niinku liikkuu. The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods. 2 bodies were found calcinated on Sunday evening after 3 hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911.
When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning. According to our sources, a family of 4 lived in the cabin, a mother, a father, and their 2 children. The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents. The 2 children, a 10-year-old little girl and her 6-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas. The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive. It is still unclear how the parents got trapped inside their own cabin. The police have found clues that may indicate the fire was intentional. A criminal investigation is ongoing. Periaatteessa. Mut. No ei se liikkunut. Tuossahan sanotaan, että any movement means the cabin is haunted. If nothing moves, it's not haunted. Ei nyt kyllä mikään liikkunut, että... No, näköjään se on ihan ok. No niin, no ei se radio liikkunut. Mikä helvetti sinä olet? Ei oo, toi on mä. Hei. Missä on talon isäntä? Holy shit! Pakka! Aha! Okei. Selvä. Ja vittua tässä niinku just tapahtui. Kuoliks mä? Kai. Toi mä päässyt liikkuun siitä niinku mihkä. Not cool. Not cool. At all. Alkaako tää nyt sit niinkun alusta? Voi Paris. Fuck. No. Vittu. Okei, no joo, mikään ei liikkunut. Shift to run. Aha. Ei. Not cool. Not cool. Mä en oo varma. Hyi helvetti. Mulla on vainoharhani tota kohtaa. Olen vainoharhainen. Kermit. Vaan chillaa. Mitä helvetti täällä liikkuu? Mitä ääniä? Hei. Mene helvettiin. En mä haluu. Ei käy. No mikä se on semmoinen jokin kellari. Okei. No mä nyt ensin kuitenkin käymään vessassa ennen kuin tuun sinne pyörähtään. Tai sit mä en käy vessassa. What? What do you think you'll find outside? Absolutely nothing. You want to leave, Greta? That's totally fine. But your brother will stay here. And he will not be happy when he hears you abandoned him. Okay. Leave
and abandon your poor mother. No ajattelin heti lähteä, jos avataan ove. Kitti! Et tule sieltä! Mene helvettiin! Mene helvettiin, mene helvettiin, mene helvettiin, mene helvettiin! Helvetti. Joo. Ei käy. Not taking it. Ei. Hyi saatana. Se on ihan vitusti creepy peli kuin mitä mä ajattelin. Sun takia. Etkä lähde sieltä nyt mihinkään. Pysyt siellä helvetin taulussa. No, täällä on kaikki ok. Paijalla on croissantit edelleen tulilla. Juu. No ihan. Prima. Prima, prima. Tää. What? En mä nähnyt siellä mitään. Mutta kai siellä sitten oli jotain. Miksi tää on nyt valaistu? I've got my suspicion. Fajalla on edelleen croissantit tulilla ja... Mä oon ihan varma, että toi mummo lähtee taas seuraamaan. Jotain tässä nyt tapahtuu. Syystä X oli valaistu. No nyt täällä on kyllä kaikki ok. En näe mitään epäilyttävää. At the moment. Clear! Hei, pehmolelubileet. Tänne mä aina haluan. Let's go! Cool monkey. Selvä. Kato. Isäntäkin saanut seuraa tähän se croissantille. Holy Jesus. Kaveri on kasvanut. Täällä ei kukaan ole liikkunut. Eihän. Jep. Se on kyllä hyvä. Okei. Sanoisin, että kaikki ok. Voisin ottaa ne pehmolelut takaisin. On niin varma, että toi hyppää tuolta helvetin taulusta. Mitä sä kyyläät? Ei käy. Danger, danger. Okei. Okay. Täällä kaikki ok. Joo. Kermitti vaan chillaa ja poika on rätti päässä. Sä oot pihalla siellä vitun taulusta. Ei käy.
Jep. Ei. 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 Come on. Hyvin saatana. Kylmiä väreitä. Ei käy. Ei. Missä sä oot? Vittu se niin tulee jostain nurkan takaa. Kai sä hyppäät siitä suoraan naamalla. Okei. Okay. Voitsu vähän hengailee. Kermitti vaan chillai. Sanoisin, että kaikki ok. Häkkiä haneen täältä. Jep. 3-. Päästäänkö ekalla kerralla läpi? Se saa kyllä luvan pysyä siellä taulussa loppupeli näin. Sä syöt sitä croissanttia siinä. Täällä ei mikään liiku. Ei liiku. Ei. Sanoisin, että meillä on kaikki ok. Let's go. Tai Mitä? Ja suoraan alkuun. No. Okei. Joo. Tällainen oli The Cabin Factory. Vähän erilainen kuin mitä mä olin ajatellut. Mutta ihan jees. Katsotaan, otetaan seuraavalle videolle. Jos vaikka päästäisiin kaikki 8 läpi. Mä oletan, että se on hänessä sit sen jälkeen. Ja minä kiitän, että katsoit videon ja palataan taas ensi videon parissa. Ja vähän veikkaan, että todennäköisesti jatketaan Cabin Factory. Haluan tietää, miten tää loppuu, käyttäisi jonkun sortin tarinaa. Mutta joo. Kiitos, että katsoit videoa ja muista tykätä videoista ja tilakkaa kanavani. Pysytte mukana siitä, että koska tulee uutta videoa. Ei mitään. Seuraava videon pari. Se on moro.